Jännittäviä uutisia. Elon Musk on juuri hetki sitten julkaissut robotaksin. Scan-Officen vikkelät latauslaitteet. Lämmittää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ja tämä julkaisuhan tapahtui tuolla We Robot-tapahtumassa, joka on striimattu myöskin netissä, eli voitte löytää tämän varsinaisen lähetyksen tuolta Teslan YouTube-kanavalta. Siellä on live-lähetys löytyy, mutta siinä on ensimmäinen 1,5 tuntia on ihan tuollaista tyhjää ja sitten vasta alkaa tämä varsinainen asia. Ja Elon siellä kertoo ensinnä tästä robotaksista ja robotaksihan nyt esittäytyy ensimmäisen kerran julkisuudessa ja täytyy sanoa, että ulkonäkö kyllä meikäläisen silmää miellyttää, että siinä on selvästi nyt sekoitettu Cybertruckin ulkonäköä ja sitten vaikka Model Y tai Model 3. Kyllä se varmaan Model Ytä vastaa niin kuin aika pitkälle kooltaan. Siinä on vaan 2 ovea ja ne ovet vielä on saranoitu sieltä etureunasta, jolloin sitten toivottavasti ei kolhittaisi niin paljon naapuriautoja, mutta nähtäväksi jää, että tuleeko tuotantoversio tommoset edestä ylöspäin saranoidut ovet. Tavaratila löytyy myöskin, muutamassa klipissä sellainen vilahti, mutta sitten rattia eikä polkimia ole, että tämä on täysin itsestään ajava, eli sinne vaan hypätään kyytiä ja sitten tietokone hoitelee sitten muut ajot. Ulkonäkö nyt on, siis väriltäänhän se näyttää hyvin Cybertruckilta, että on tollainen metalliharmaa, mutta nuo pellin muodot kyllä viittaa siihen, että nyt ei ole tehty rosterista, tai se on hyvin paljon ohuempaa rosteria. Siitä näyttäisi kyllä enemmän teipatulta tai maalatulta toi pinta. Ja aika suuri pyöräkoko, jota on vielä korostettu tuollaisilla ihan sileillä kapseleilla, ja vielä rengastakin on maalattu tuollaiset hopeasivurenkaat siihen. Vähän niin kuin vanhat valkosivurenkaat, ja on kyllä tyylikkään näköinen, täytyy sanoa. Kahvoja ei myöskään tuossa näyttäisi olevan, eli se avaa sitten ovet automaattisesti. Mutta keulassa ja perässä on tuollaiset pitkät leveät valonauhat, niin kuin Cybertruckissakin. Et kylkilinjasta tulee kyllä Model Y mieleen, mutta sitten taas noista keulasta ja perästä enemmän Cybertruckia. Aika kapealta myöskin näyttää, että varmasti sitä on vähän optimoitu, että saataisiin auto mahtumaan hyvin kapeallakin kujilla ja ahtaissa paikoissa. Iso näyttö keskellä. Vielä isompi ilmeisesti kuin missään muussa, olisiko samankokoinen kuin Cybertruckissa. Ja noi etuajovalot, niin siinä on selvästi joku skanneri sen valon lisäksi, joka skannaa ton auton edessä maanpinnan muotoja noin 10 metrin, ehkä reilun auton mitan pituudelta. Sitten pystytään näkemään ne pienet epätasaisuudet, jos tiellä on jotain esteitä. Ja näitä nyt sitten on luvattu, että niitä tulee ensimmäisenä Texasiin ja Kaliforniaan. Nyt sitten näitä voi myös ostaa, mutta ensisijaisesti kai nämä on taksikäyttöön tarkoitettu. En tiedä, kuka niitä sitten alkaa operoimaan. Sitä ei tässä mainittu. Elon lupasiaan vähän itsekin naureskeli optimistisille aikatauluille, että ehkä 26, mutta ennen 27 kuitenkin oli tämä kevyt lupaus. Ja tapahtuman lopuksi sitten ihmiset pääsivät testaamaan niitä, paikalla olevat ihmiset pääsivät kokeilemaan sitten robotaksin kyytiä. Siellä oltiin, olikohan se Warner Brosin elokuvastudiolla, missä on sitten tietysti saadaan turvallisesti ajeltua tällaisessa vähän niin kuin kaupunkiympäristössä, joka on kuitenkin suljettu muulta liikenteeltä. Muita juttuja siihen autoon liittyen, niin ja Elon arvioi, että robotaksin hinnaksi tulisi noin $30,000. Tämä olisi oikeastaan sitä Model 2 hintaluokkaa. Että se oikeastaan on mun kysymys, että onko tämä nyt oikeastaan se Model 2, että tuleeko Model 2 ollenkaan vai lisätäänkö tuohon sitten vaan ratti ja polkimet, saadaan se Model 2. Jos näin on, niin hyvältä näyttää. Ja yksi feature myöskin niin induktiivinen lataus, eli ei ole sitten enää fyysistä latausporttia, vaan se lataus tapahtuisi sitten langattomasti auton alta. Ja myös tuossa videolla vilahti semmonen automaattinen puhdistusasema, eli auto ajetaan ilmeisesti tällaiselle puhdistusasemalle ja se sitten imuroi sen robotaksin ja pyyhkii pinnat ja näytöt, puhdistaa, että se on sitten taas puhdas seuraavalle kuskille. En tiedä,
mikä siinä on suunnitelma, mutta tällainen siinä vilahtaa. Mutta mitä tämä nyt sitten tarkoittaa isommassa kuvassa, niin sehän tarkoittaisi sitä, että autoja voitaisiin vähentää aika paljon, koska yleensähän ne autot seisoo siellä pihassa tai suurimman osan ajasta, että niillä ajetaan vaan keskimäärin olikohan 10 tuntia viikossa ja sitten lopun aikaa se seisoo siellä pihassa. Eli auton käyttöastetta voitaisiin lisätä 10-kertaisesti. Ja se tarkoittaa sitä, että autoilun kustannukset pienenis, ei tarvitse enää omistaa autoa. Voi myös omistaa, ainakin aluksi näytti sille, että sitä voi myös ostaa itselleen ja pistää se vaikka sitten tienaamaan. Mutta tällaisia uusia mahdollisuuksia siinä tuo tullessaan ja Elon väläytteli myöskin tätä, että parkkipaikat muutetaan sitten puistoiksi. Ja myöskin se, että paljon laskentatehoa seisoo siellä pihoissa, koska sitä autoa käytetään niin vähän, niin sitten säästyisi myöskin kaikkea tietysti muutakin materiaalia, kun autojen määrä vähenee ja käyttöaste lisääntyy. Sitten tietysti, että tuleeko tosta se Model 2? Onko robotaksi Model 2 naamiaisasussa? Sehän jää nähtäväksi. Veikkaisin, että toi ulkonäkö kyllä miellyttää aika monta, että varmasti tuollaiselle pienemmälle Teslalle olisi kyllä ottajia. Sitten tapahtumassa esiteltiin myös pari muuta juttua. Robovan, taisi Elon kutsua Robaniksi. Roban, lyhennetty Robovanista. Ja käytännössä siis samanlainen autonominen kuljetusmuoto, mutta siihen mahtuu 20 henkeä, eli sillä voi sitten kuljettaa jotain lätkäjoukkueita tai harrasteporukoita tai tehdä jotain pienempää bussikuljetusta. Vaikutti aika protolle vielä, että sitä ei kovin tarkasti näytettykään siinä, mutta ainakin sinne se 20 ihmistä näytti mahtuvan. Ja kolmas asia sitten oli tämä Optimus-robotti. Tapahtuman nimikin We Robot kertoo, niin kaikki oli nyt sitten robotteja, mitä täällä esiteltiin. Tämä Optimus ei nyt sinällään, siinä ei mitään uusia featureita ollut, mutta hintaa vähän väläyteltiin, että 20 000–30 000 voisi semmoinen tulla maksamaan. Ja Elon uskoo, että se on heidän suurin tuotteensa tulevaisuudessa. Ja mä voisin myös kuvitella, että 20 vuoden päästä niin meilläkin ihan täällä kotona voisi olla tuommoinen Optimus hoitamassa meitä vanhuksia ja pitämässä seuraa. Että ei ollenkaan mahdoton ajatus, jos nyt ollaan tuossa liikkumisessa jo päästy noin pitkälle, niin kuin yleensä robottien kehittymisessä, niin hyvin se menee kahlialalle ja pystyy suoriutumaan jo monennäköisistä ihmismäisistä tehtävistä. Käden liikkeet vaikutti tosi pehmeiltä ja ihmismäisiltä, että ne sitten tuossa lopussa tanssii, niin robotit, niin siinä näkyy myöskin, että hyvin pehmeästi pystyttiin liikuttelemaan robottikäsiään. Mutta tämmönen nopea lyhyt yhteenveto tapahtumasta, käykää katsomassa sieltä Teslan sivulta. Mä oon valvonut teidän takia, ettei teidän tarvitsisi välttämättä katsoa sitä, mutta nythän se on siellä päiväsaikaakin katsottavissa. Mitä mieltä te ootte robotaksista? Tuleeko siitä uusi Model 2? Entä Robovan tai Optimus? Onko niillä tulevaisuutta? Käykää kommentoimassa ja käykää tykkää videosta ja tilatkaa kanavaa, jos te vielä tilannut ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!